Blitzscreen ratkaisussa suuri lisäarvo syntyy siitä, että me suunnitellaan ja toteutetaan avaimet käteen periaatteella energiatehokkuushankkeita kiinteistön omistajille. Uuden palvelumallin tuominen markkinoille on osaltaan haastavaa siksi, että tunnettavuuden kasvattaminen vaatii kovasti työtä. Mutta tässä meidän palvelumallissa lisäarvot ovat sinänsä kiistattomat, minkä takia tuhlata rahaa energiaan, kun samalla rahalla voisi kasvattaa kiinteistön arvoa ja modernisoida talotekniikkaa. Eneryn kumppanuus on tuottanut meille suurta lisäarvoa. Käytännössä me olemme saaneet kerrottua meidän palveluratkaisuista usealle kiinteistön omistajalle ja sitä kautta olemme pystyneet tarjoamaan meidän kokonaisvaltaista avaimet käteen -palveluratkaisua heille.